terve. Se on terve. Se oli pusu. Vaan suu. Joo. Noin. Lübeckissä olemme 3.4.2021. Niin se plus 1. Joo. Ja joo. Lähtö meillä on vähän mielessä tässä, että lähdettäisiin menee Suomeen kohti, mutta katsoin juuri kelejä tuossa, että ainakin nyt oli tuossa tuulen tuiverrusta oli niin Itämerellä ja ei vielä. Ja sitten toi korona aiheuttaa vähän probleemia, koska miehistö. Niin, meillä olisi tulossa miehistöä Suomesta. Ja nyt sitten Saksa on tehnyt päätöksen, että ilman negatiivista koronatestitodistusta ei pääse Saksaan, eli ei edes Helsinki-Vantaalla oteta koneeseen. Ja se on Suomessa ihan tosi kallista, se täytyy tehdä yksityisellä ja se hinta saattaa kohota 200 euroa se itse testi ja sitten todistus siitä. Lentolippu nyt on ihan järkevän hintainen Helsingistä Hampuriin ja sieltä nyt tulee sitten junalla 3 varttia tänne Lübeckiin. Ja hauska vertailu vaan, että täällä Lübeckissä koronatesti ja sitten se todistus siitä, että se on negatiivinen, maksaa 35 euroa. Niin. Ja nyt sinne kysymys tästä, minkä takia siellä nämä mukamas isot yhtiöt, Mehiläinen ynnä muut, ottavat tästä niin paljon rahaa tästä asiasta, koska täällä se on paljon halvempaa. Ja eihän täällä ole näitä mehiläisiä ynnä muita. Ne on pieniä praktiikkoja melkein kaikki. Nyt sanoisin, että kirosana, lopettakaa se rahastaminen siellä, koska ihmisten tarvii liikkua. Ja se, että jos te saatte nyt fyrkkaa siitä niin kuin jonkun 7-80 ekstraa siitä testissä siellä niin kuin oman taskunne. Ei näin. Vihainen se täällä. Niin. Samulilla on asiaa. Karvalakki päähän. Niin joo. Karpohattu päähän. Niin, tänään touhusin, nythän on aamu, niin touhusin tuossa vielä sen verran, että asentelin inverterin MS Martta alus Jokiproomu tuolla lienee varmaan Berliinissä ja siellä Robert. Terveisiä ja kiitos inverteristä. Vanha hyvä laite, siitä vaikka pätkä tähän. Moro moro, konehuoneesta aamu. Morjes, laitoin tossa tommosen inverterin tohon. Ja sehän on sitten se on tämmönen ihan oikea inverteri. Vähän kulahtanut vanha, mutta sit se on niin hyvä, kun siinä antoi muuntaja. Rengasmuuntaja. Silloin se tekee aika hyvälaatuista sähköä. Ja piti taas ronkkia vähän sähköjä tuolta. Noin. Ja sitten tuohon ilmestyi kytkin. Tossa on toi, josta nyt tarkentaa. Eli tästä voidaan valita lämmityksen verkkokäyttö tai inverterikäyttö. Ja se tulee 24 voltin akustosta. Täällä on nyt vähän hämärää, koska täällä on tää hätävalaistus päällä ja sehän hoitaa nyt sitten tämän öljypolttimen ja kiertovesipumput. Siinä palaa valokin tuossa noin, kun ei näy kunnolla. Joo. Niin tämmöstä. Nyt toimii meillä batteriverkoston akkusähköllä tässä ja tällä lailla. Täytyy vielä laittaa nuo kotelot kiinni ja niin semmoista. Tässäkin oli tämmönen pieni survominen, koska tää on 24 voltin boksi, käy vähän ahtaaksi tässä, kun paksuja kaapeleita tulee tohon noin. Näin. Ei siinä. Sitten Samuli rakensi meille vaatekaappeja. Joo, askartelin tossa. Oli edullisia tommosia kuin kaapiovia tuossa Bauhausissa, oli vissiin, oliko se 16 euroa vai 19 euroa Chiballe, niin tuli ihan komeet kaapit. Ja se on nimittäin tässä laivassa, siitä monestakin asiasta ollaan viisastuttu Sunkko ykkösen ajoilta, mutta yksi asia on se, että säilytystila on aina, se on tosi ongelmallinen. Muutenhan tämä laiva on kuin ihan normaali omakotitalo konsanaan. Lämmityksineen ja on tiskikoneet ja pesukoneet ja kaikki, mutta vaan säilytystilaa on huomattavan paljon hankalampi organisoida. Tietysti se hyvä puoli siinä on, että ei tule kauheasti turhaa tavaraa pidettyä mukana. Niinpä. Ja siinä käy jotenkin sillä tavalla aina mun mielestä, että mä rakennan kaappeja ja sitten nyt mä teen meille vaatekaapit tuohon, mutta siinä käy niin,
että mä huomaan jossain vaiheessa, että mulla on vaan niin kuin, 1/4 mun kaapista käytössä ja Anitran tavarat on sitten vallannut sen munkin kaapin. No, minä rakennan lisää kaappeista. Joo. Ja tässä ohjelmassahan meillä nyt on tarkoitus kertoa telakoinnista, kuinka alus telakoidaan, miksi se telakoidaan ja kaikkea muuta ihan asiatietoa telakoimisesta. Ja me jäätiin viime jaksossa siihen kohtaan, että me oltiin saavuttu Reposaareen, oltiin onnellisia ja tyytyväisiä siitä matkasta. Ja sen jälkeen me siinä sitten, sehän oli yö, me oltiin tultu pitkä matka, niin seuraavana päivänä siinä sitten syötiin ja nukuttiin ja sitten me mentiin saunaan. Ja tehtiin suomalainen sauna vasta, koska olimme olleet ulkomailla tosi pitkään. Ja saunottiin 6 tuntia, siinä meni varmaan korillinen oluttakin. Ja nautittiin suomalaisesta alkukesästä ihan täysin elkeen. Kyllä. Ja aloitettiin jo purkuhommat, koska täällähän piti ensimmäiseksi ihan hirveästi purkaa yhtä sun toista ennen kuin pääsee rakentamaan mitään lisää. Ja aloitettiin sitä purkuhommaa jo itse asiassa Helsingissä. Ja terveiset herra Muulle, joka oli meitä siellä jeesaamassa. Ja jatkettiin sitä sitten Reposaaressa ja oltiin ostettu semmonen auto. Kai sitä autoksi voi sanoa. Ehkä. Semmoinen ranskalainen rapea. Maksako 500 €, jotta päästään ajamaan tavaraa ees sun taas, ja meillähän oli valtavasti puujätettä ja muuta semmoista. Kyllä. Siellä sitten Samuli ja Skidit purki. Ja minä ja Kati, joka tuli meille talkooavuksi. Katille terveisiä. Terveiset Katille. Kati on teatterintekijä Helsingistä. Tekee erittäin hyvällä asiallista juttua. Kyllä. Liittyen henkiseen hyvinvointiin ja tämmöiseen nuorten elämään, niin teatteritaiteen kautta tekee muuten loistotyötä. Ja Katin kanssa pakattiin auto Kaijaan heitetyistä roinasta, heitettiin ne roinat autoon, ajettiin ne pois, tultiin takaisin ja sillä aikaa lapset ja Samuli oli ehtinyt sitten taas purkamaan lisää. Ja siinä Kaijassa oli sitten uusi kuorma tavaraa odottamassa. Et sitä me sitten kovasti tehtiin. Ja esimerkiksi kun toi kapteenin hytti purettiin, niin kappas vaan sieltä seinien alta paljastui. Joo, sieltä paljastui semmoisia asioita, että siellä oli näin paksuja kaapeleita. Se oli entinen radistin hytti. Ja vieressä oli suuret akkuhuoneet, voi sanoa huoneeksi jopa, koska niihin mahtui sisälle. Ja ei normaalissa merenkäynnissä tarvita useita näin paksuja virtajohtoja radiolaitteeseen, että kyllä se aika vahvasti viittasi tämmöiseen entiseen vakoilu ynnä muuhun, että siitä on voinut tiedottaa sitten. Joo, siinä oli vielä löytyi sitten sellainen pieni luukku Brykalle, eli komentosillalle on voinut sitten radisti tiedottaa ja kipparia ja päinvastoin ovat voineet pitää kontaktia siinä ja sitten välittää informaatiota sitten Kremliin. Joo. Niin se meni silloin. Nykyään se menee WhatsAppin ja Facebookin kautta tämä tiedottaminen. Ja sitten siinä löytyy sillä tavalla, että se on purettu 91 vuonna pois ne laitteet. Muistaakseni näin, koska sieltä löytyi vanhoja uusia jakorasioita, millä oli sitten kytketty nämä kaikki kulkuvalot ja muut uudestaan, mitkä oli 91 vuonna leimattuja rasioita. Ja sitten ne vanhat rasiat, niissä oli leima 1968. Joo, 68. Ja silloin kun tultiin Räpsööhön, siihen vielä purettiin kioskille, laitettiin lappu seinälle sinne, ostetaan. Ja siinä oli astianpesukone, pyykinpesukone, teräslevyä, dieselmoottoreita, vaikka mitä tämmöinen lappu. Ajateltiin, että jospa sieltä tulee kauppaa ihmisille ylimääräistä tavaraa, ja näin kävikin. Löytyi paljon tarvikkeita sieltä. Mäpä nyt tsekkaan tässä vaiheessa, kun mennään telakointihommaan, mä tsekkaan nauhoittaako toi roju tätä vai ei. Kyllä nimittäin katkii jostain jos nämä videot. Joo. Roju on ollut vähän ei niin kiva. Ja takaisin. Ja vielä tuohon äskeiseen vähän sillä Räpsössä sitten, niin oli se 2 viikkoa aikaa siinä ennen telakointia, koska juhannuksena oli telakka, niin viikonloppuisinhan me relattiin sinne ja tavattiin ihmisiä ja se oli aivan loistavaa
koska Berliinistä tulon jälkeen Berliini oli kiinni koronan takia, ketään ei tavata missään ja muuta, niin siinä oli niin kuin elämää meillä ihan oikeasti. Se oli kiva. Reposaaressa varmaan tuskin tähänkään päivään mennessä on tavattu yhtäkään koronatapausta, jotenka tietysti olihan siellä niin kuin kaupoissa ja joka paikassa käsidesit ja tämmöiset näin, mutta se, että se Berliinissä niin kuin ihmiset karttoi toisiaan ja no se oli tosi masentavaa. Joo, saatiin vähän lomaa siitä koronasta. Kyllä. Mutta nyt siihen itse telakoimiseen. Me herättiin silloin paria päivää ennen juhannusta aamulla 6 aikaa ja telakalle ajo oli siinä 7:30. 8 oltiin telakassa kiinni ja 10 tää oli jo ylällä. Ja tämmönen telakointi on niinku tämmöisen aluksen kanssa niin noin niinku varmaan 5-7 vuoden välein, ja sen telakoinnin tarkoitushan on se, että katsotaan onko pohja kunnossa, tapahtuuko siellä korroosiota, onko siellä maalit ok, ja myöskin se, että se putsataan, koska sinne kertyy hirveän paljon kaikkia näkkejä ja levää. Ja ne aiheuttaa polttoaineen kulutuksen nousua jopa 20%. 25%. Tämä sama ongelma on muun muassa kaikilla isoilla aluksilla, mitkä kulkee vaikka Suomi-Ruotsi välilläkin. Ja muuta. Sinne kertyy vaan niin paljon kaikkea roinaa sinne pohjaan. Ja sitten se jarruttaa. Totta kai semmoinen sileä pohja on paljon liukuvampi. Ja siinä ei tule semmoista potkurikin jopa, vaikka se pyörii, niin siltikin siihen tahtoo kiinnittyä kaikenlaisia ötököitä. Ne on kovassa kiinni. Ja se, että mennään telakalle, ja telakointi on yleensä niin kuin tämmöinen lyhyt ajanjakso. Telakallahan ei rakenneta varsinaisesti mitään sisätiloja tai muuta interiööriä ynnä muita asioita, vaan paatti nostetaan ylös ja sen jälkeen hiekka puhalletaan ja katsotaan onko korjattavaa, vaihdetaanko jotain teräslevyjä ja sitten vaan uusi maali päälle ja sinkit eli korroosiosuojaus, mikä on erittäin tärkeä asia. Korroosiosuojaus näillä epäjalommilla metalleilla on yhtä tärkeää kuin maali. Ja silloin kun nämä asiat on sitten kunnossa, ja on myöskin kannattaa telakalla katsoa vannasputki, eli potkuriakselin tiivisteet ja kaikki läpiviennit pitää purkaa, pohjaventtiilit, tsekata, keulapotkuri mahdollisesti, peräsimen kunto, kiinnitykset ja kaikki tämmöiset näin. Sitten se on valmis ja sitten takaisin. Se on semmoinen rupeama se telakalla olo. Sinne mennään ja tehdään töitä melkein yötä päivää ja sen jälkeen takaisin mereen mulskis. Ja sitten alkaa niinku muut hommat. Kyllä. Ja mehän tehtiin. Kyllä. Ensin siellä on sellaiset niinku tavallaan, siellä on semmoinen meressä, vedessä on teline ja niiden tavallaan keppien väliin ajetaan laiva. Sitten sieltä tulee 2 venettä, telakan työntekijöitä, 1 tai 2 hyppää veneeseen tai laivaan mukaan. Ja sitten ne niin kun kiinnitetään sieltä siellä on se teline, niin sieltä kiinnitetään sitten sellaiset pukit alle ja sitten se nousee semmoista niin kuin rataa pitkin, kiskoa pitkin. Sitten niin kuin, kun ne pukit on kiinnitetty, niin sitten se laiva nostetaan ja vedetään maihin. Ja sen jälkeen me ollaan tietenkin ihan älyttömän korkealla. Ja sitten sieltä tulee semmoiset hirveän pitkät portaat, tuodaan siihen laivan kylkeen ja niitä pitkin sitten päästään maihin ja takaisin laivaan. Ja koko telakoinnin aikana, niin mehän tietenkin yövyttiin laivassa ihan normaalisti. Joo, asuttiin siis ihan tässä, että aina vettä ei tullut hanasta, kun oli vesisäiliökin tyhjä, mutta siinä oli sauna lähellä, missä käytiin pesulla. Joo, ja sieltä haettiin juomavesilaivaa ja sillä tavalla. Ja ensimmäisenä kun saa ylös, niin tietenkin siinä on etukäteen tilataan hiekkapuhallushiekat ja maalit pitää olla etukäteen tilattu, sopiva määrä maalia, mieluummin vähän yli. Ja sinkit. Itämeren alueella alumiiniset anodit, siis korroosion suoja-anodi on tää sana kaikille sinkeille alumiineille ja sit siinä on vielä sisävesillä oli joku, en muista mikä, mutta vielä eri metalliseos. Ja Itämeren alueella alumiiniset toimii kaikista parhaiten. Meillä on kokemus entisestä aluksesta siitä ja se toimii erittäin hyvin. Itse ihan sinkistä tehty anodi niin tahtoo olla vähän liian kova. Ja se on niin kuin oikeastaan sit kun menee Tanskansalmista ulos, niin silloin on vasta niin kuin sinkit. Ja en oikein ymmärrä miksi esimerkiksi joku Motonetti myy sinkkejä
perämoottoriin sisävesille. Joo, se on vähän semmoinen yleissuoja, kyllä se vähän suojaa, mutta ainakin alumiiniset, tai sitten se on magnesium muuten, mitä on makeassa vedessä. Jos löytää magnesiumanodeja, niin silloin ei syövy. Kerrataan vielä. Magnesium makeaan veteen, alumiini murtoveteen, eli tähän Itämeren oloihin, ja sitten sinkit vasta kun mennään Atlantille. Näin se menisi niinku ihan oikein. Sellaisia tosiaan sitten, mä kävin hakemassa semmoiselta raumalaiselta, mikä konepaja Rauman valu taisi niin, olla tämä. joku tämmöinen. Ja siellä on kohtuu edullisia ne ihan ja meillähän nyt kävi niin, että me ei saatu niitä alumiinisia siihen kiireeseen. Meillä oli vähän kiire aikataulu, eli meillä nyt on tässä kuitenkin sinkit, että siis sinkkianodit, mutta vaihdellaan sitten seuraavan kerran parempiin. Ja hiekkapuhalluksestahan on tuossa video, voi laittaa tähän taustalle. Se taitaa olla, se on meidän entisen aluksen hiekkapuhalluksesta pätkä, mutta ei se mitään, sama runko. Juu, ja samalla tavalla se niin kuin toimii, siis se itse proseduuri menee samalla lailla. Ja silloin heti kun oltiin saatu alus ylös, se oli jotain kello 10, taisi olla jo hiekkapuhallus, saatiin käyntiin jo 11 me varmaan jo puhaltamaan. täyttähäkää Ei siinä kyllä jääty kynttilää imeskelee. Ei me sellaisia imeskellä oikein muutenkaan. Ei. Mutta siinä ihan kauhealla sutinalla aloitettiin hommat ja niin oli kunnon varusteet ja minä käytin hiekkapuhalluskonetta siinä ja sitten Samuli hoiti tämän hiekkapuhalluksen ja oikein niin kuin, mua huvitti kun sulla on kaikki kuulosuojaimet ja esteet ja näistä on ihan niin kuin tavallaan semmoisessa omassa maailmassaan. Sä et kuule, sä näet kyllä, mutta sä et kuule oikein yhtään mitään. Ja sit mä niinku jotenkin niinku katoin, että laiva oli sillain, että kun se olisi niinku, sitä hiekkaa tuli ja se pääsi niistä vuosikymmeniä, jopa ehkä 20 vuotta, en tiedä kuinka pitkään ollut. Edellisestä hiekkapuhalluksesta arveltiin, että tosi kauan. Niin se melkein vähän niinku ojenteli, että ai, rapsuttakaa vielä tuosta, oi ihanaa. Joo, paljon hiekkaa vaan ja se tähän löytyi sitten pistekorrosioita, mitkä oli aiheutunut huonosta sähköjärjestelmästä. Ja tässä se onkin teräsveneessä sähköjen kanssa pitää olla erittäin tarkka. Ja mitään ei maadoteta mielellään runkoon, eikä maasähkömiestä ei pidä päästää teräsveneeseen asentamaan, koska silloin se sähkökorroosio on erittäin nopea ja voimakas ja se syö läpi. Siinä tulee semmosia pikkurillinpään kokoisia syöpymiä, jopa semmosia niin kuin madon kaivamia, vähän niin kuin mato syö puuta, niin sellaisia rupeaa ilmestymään. Eikö meillä siitä ole joku kuvakin? Taitaa vanhasta olla jostain, voi laittaa semmoisen katsotaan kuvan. Jos löytyisi tämän. Sähkökorroosio on tosi paha, se pitää ottaa tosi vakavasti toi asia. Ja sitten tyypillisesti just tämmöiset isommat alukset, niin kun nämä ajautuu sitten yksityiskäyttöön, että nämä ei ole enää ammattikäytössä, niin kaveri voi vähän vilkaista sähköjä. Ja sen jälkeen se on niinku, ja sitten maasähkömiehiä ei pitäisi päästää koskaan laivaan tekemään sähköjä, koska ne haluaa maadottaa aina joka paikkaan. Aina kun ne näkee terästä, ne pistää siihen keltavihreitä johtoja kiinni. Ja jos on huonot sähköasennukset niin kuin maista saakka, niin silloin se huono maasähkökaapeli tai huono kaappi maissa tai yleensäkin pitkät kaapelit. Se potentiaali nousee ja yhtäkkiä onkin koko aluksen runko vaikka +2 volttia meren nähden. Ja sitten se rupeaa syöpymään. Näistä voin pitää ihan oman luennon ja sarjan tästä sähköasiasta, koska minulla on aika paljon kokemusta tästä asiasta ja myöskin pätevyyksiä tähän asiaan. Koskee ihan vaikka teräskanoottia. Että se, niin se ihan koko luokasta huolimatta, niin se sähkö syö. Joo. Sitten oltiin saatu laiva hiekka puhallettua. Oliko me muuten ihan silloin juhannusaattona, että me oltiin jo valmiit illalla? No melkeinpä oltiin. Mun mielestä me saatiin hirveän nopeasti se jotenkin, oltiin tosi tehokkaita. Ja siinä sitten, että kun on hiekka puhallettu, niin sitten ruvetaan laittaa uutta maalia pintaan. Ja tämä maaliseos, mitä käytetään, niin mitä se nyt oli? Se on siis meillä oli toi siis maalin nimi. Sitä? Ei, vaan se 2-komponenttimaali. Ei, mutta kun että se on sitä tervasekoitetta. Joo, siis se on entiseltä nimeltä Epitar. Ja se on
Epoksi. Tervaepoksi. Niin ja se on erittäin hyvä Suomen oloihin tämmöinen tervaepoksimaali, koska siinä on joustavaa ominaisuutta niin paljon, että jäissä esimerkiksi se ei oikein tahdo lähteä irti hyvinkään. Ja me huomattiin se, koska sitten kun me aloitettiin sitä... vielä, koska mua mä voin välistä tässä, sit sä voit sanoa, jos se on... Kuvaa se. Kuvaa se vielä, hyvä. Niin siellä sitten maalattiin ja mulla oli tukka semmosella tötteröllä. Mä sitä pohjaa maalasin Wagnerin tällä paineruiskulla. Ja jokainenhan tietää oman ulottuvuutensa, mutta en mä nyt tajunnut, että mulla oli tämän verran tukkaa tuossa päällä. Niin mähän sitä tervaepoksia onnistuin saamaan vaalean tukkani sitten täyteen. Ja Samulilla oli myös, sulla oli tukka sellainen kestogeeli siinä. Se oli vähän semmoinen takatukka Jukka luukki ja eihän se lähde saunassakaan pois. Ja se oli varmaan 3 viikkoa sen jälkeen vieläkin, kun pisti kädet tuohon, niin siihen jää kiinni. Sille, että... Tietenkin olisi voinut suojata päätänsä, jos olisi ollut järkevä, mutta se nyt ei siinä hötäkässä tullut mieleen. Plus, että oli niin törkeen kuuma, oli kauhean kuuma. Niin Siinä meinasi loppua sinne hiekkapuhalluspuvussakin, niin siinä meinasi oikein loppua kunto kesken, koska koko ajan siellä sisällä oli varmaan 40 lämmintä. Ja sitten sinne tulee happiletku myös, sekin piti kääriä kylmävesisaavi, että sinne tuli sitten vähän viileämpää ilmaa sinne pönttöön sisälle. Kyllä. Joo. Ja sitten siinä kun touhuttiin, niin meille muistaakseni tuntematon, tai naama oli ehkä tuttu, semmoinen aivan ihana reposaarelaistyyppi, niin kuin ne kaikki nyt on ihania, tuli siihen telakalle, että hei, että onko teillä, miten teidän aikaan, että tuutteko nyt juhlimaan kylälle juhannusta, juhannusaatto. Ja silloin kun me oltiin saatu puhallettua se ja sitten maalaaminen jäi just sen juhannuksen jälkeen, mä ajattelin, että me ollaan niin hyvässä aikataulussa, että nyt otetaan tässä oikeasti juhannusbileet, koska ollaan Suomessa ja juhannustahan juhlitaan vain niin kuin Suomessa tai Pohjoismaissa. Ja siitähän sitten vielä tuosta telakoinnista pari sanaa. Tästä löytyi sitä pistekorrosioa ja sitten kun hiekka puhalti, niin tuli ehkä 5 reikääkin just näihin pistekorrosioihin. Ne hitsattiin sitten umpeen. Ja ongelmahan oli se, että on eristetty styroksilla tuolta alapuolelta toi ruumatila. Niin piti olla aika varovainen. Toinen Anitra kyttäisi tulipaloja sisällä. Ja palon sammutuskaluston kanssa, kädet täristen. Ja sorkkarauta valmiina, että tarviiko purkaa seinät, jossa on joo, jos rupeaa tuli leviämään. Mutta tosi nätisti Samuli hitsas ja saatiin pistekorroosiot sieltä täytettyä ja ei tapahtunut yhtään mitään. Ja sitten me lopuksi vielä, sitä maalaamisesta, mennään, puhutaanko aikaa maalaaminen vai juhannus? No me vietettiin juhannusta, me jatkettiin maalaamista sen jälkeen. Niinpä, mutta mä ajattelin, jos tässä jaksossa on tämä telakka-homma. Okei, no niin, joo. Sittenhän me kerrotaan se juhannustoori kohta tuohon loppuun, koska se on hauska. Sitten ruvettiin maalaamaan. Ja kelit oli hyvät, ei satanut vettä, koska sen jännittää, että rupeako sataamaan, että tarviiko puhaltaa vähän uudestaan, koska semmoinen paljas teräspinta ottaa aika nopeasti ruosteen. Et jos sataa vettä ja on kosteita, niin se on ruskea seuraavana päivänä ja sitten pitää taas kevyesti puhaltaa, koska eihän sinne maalin alle tarkoitus ole mitään ruostetta jättää. Ja alettiin maalaamaan. Siitä on kuvaa kanssa tuossa, Anitra maalasi aika paljon siinä ja niin mä touhusin muuta siinä sitten. Ja me oltiin ostettu uusi Wagnerin ruisku, siis Saksasta silloin tullessa, niin se oli täällä 600, Suomesta täällä 800. Ja Wagner on ihan hyvä merkki korkeapaineruiskussa, mutta sehän rupesi siinä ryttyilemään sitten sen verran, että loppuviimeksi se syttyi palaamaan. No niin, tässä meillä on nyt tämä Wagnerin maaliruisku, joka juuri jysähti äsken tuleen hienosti. Näette, se on täällä. Tuossa. Kesken käytön tinneriä pestessä, niin PAM! Ehkä tässä on jotain pientä takuasiaa. Laatumerkki Wagner. Paloo vähän ihokarvatkin tossa, mutta se on siinä. Ei muuta tänään. Ei oo todellista. Mennään edes sammua.
Tässähän näkee nyt vielä nippanappa tämän tuotteen laadun. Niin, tässä on Wagner Control Pro. Joo. Se on tosiaankin, kun laittaa noita hiiliharjamoottoreita tämmöisiin maalivehkeisiin, niin se on se paras ratkaisu. Joo, sitten suli eka letkut. Ja sen piti kestää ohjeen mukaan 2 komponenttimaalia ja ihan liuotinpohjaisia maaleja. Mutta sitten siinä pestessä syttyi tuleen kesken kaiken, kun se rupesi vuotaa eka. Ja mä sitten itse tajusin, että sillä on hiiliharjamoottori, mikä kipinöi, että siinä on riski, että se syttyy tuleen. Ja niinhän siinä kävi, että se leimahti tuleen. Yhtäkkiä oli metriset liekit. Ja se piti kiskoa laivan kyljistä pois, ettei nyt laiva syty tulee tai muita maalipönttöjä. Ja niin se paloi ihan kivijalkaan niin sanotusti, se ruisku siinä. Sitä oltiin käytetty noin 20 tuntia ehkä tai jotakin sitä. Ai Wagner, ai Wagner. Wagnerille terveisiä nyt, niin kuin, että älkää tehkö kiinalaista paskaa. Hei, teillä on hyvä merkkisiä tuotteita ollut ennen. Niin tehkää nyt jotain järkeä niin edes. Joo. Joo. Semmonen juttu. Siitä, sori kun tässä on vähän kiire, mutta mua ärsyttää toi kamera, kun mä en tiedä kuinka pitkään se kuvaa aina. Se aina yhtäkkiä poikkasee ja sitten me pälistään tässä niinku... Sen takia tästä tulee näin hätäinen, niin kun me työnnetään niin tätä kamaa teille. Ja telakointihan meni ihan nappiin. Me oltiin hyvässä aikataulussa ja saatiin kaikki tehtyä. Kaikki asiat mitä piti tehdäkin ja ei tullut mitään muita yllätyksiä. Ja sitten vaan takaisin mereen siitä ja ajettiin siihen Räpsön kaupparannan kaijaan ja jatkettiin hommaa ja siitä sitten ensi jaksossa siitä. Mutta meidän juhannushomma oli hauska. Oltiin pistetty jo sauna siellä lämpenemään, päästään sitten. Joo. Sitähän hiekkaahan meillä oli siis joka paikka täynnä se vaikka meillä oli niinku suojavarusteet ja kaikki. Sitä hiekkaa oli oikeesti, sitä oli tukassa. Korvissa, silmissä. Joo, eli mulla oli tukassa sitä hiekkaa ja sit siellä oli sitä maalia. ja oli niinku, ihan oli oikein hyvä semmonen päänahan kuorinta ja koko vartalon kuorinta. Sitä löytyy sukista ja tietenkin myös laivan sisällä sitä hiekkaa on joka paikassa. On se hiekkapuhallushiekka on semmoista puhdistettua hirveän hienojakoista hiekkaa ja sitä oli joka paikka täynnä. Ja mä siellä jotain taisin duunata, olisinko ruokaa tehnyt tai tämmöistä jotain ja Samuli tuli sitten takaisin. Mä ajattelin, että miten se kestää niin pitkään, kun se piti vaan nippasta se sauna päälle. Joo. No siinä sitten kävelin siitä siihen saunalle ja Kalasataman sauna, siinä saatiin sitä lainata telakoitaessa siinä. Niin, siinä oli sitten semmonen vähän, se oli porukka, millä oli semmonen entinen kalastusalus. Tammitroolari siinä ja sitten mä ajattelin, no mitähän tyypeillä on siinä hyvät musavehkeet siinä kannella ja olutta ja kaikkea ja hyvä meininki, että miten tämä juhannus nyt sitten niinku menin juttu sille siihen, että ohjaus ei toimi. No sitten voin vilkaista. No kävin korjaamassa ohjauksen, siinä meni vartti jotakin, se oli yksi putkikin, siitä oli puhki vissiinkin, hydrauliputki ja sitä hitsattiin ja se oli sähkövikaa vähän. Ja no joo, se lähti toimimaan. No sitten hän kysyi, että mitä tämä maksaa. Terveisiä vaan muuten sinne jos Ellin omistaja sattuu katsomaan. Joo. Ja niin, siinä sitten, mä sanoin, no eihän tää niinku, että heitä vaikka olutta vähän tossa noin. No, kun ollaan saunaan menossa, niin saunaoluet sinne. No siinä sitten mentiin saunaan ja sinne ilmestyi sitten lavaa olutta siinä korvaukset, että tästä asiaa puolilla vaan itse asiassa. Niin. Ja niin, se oli, kiitos vaan, tää oli näin toimii hyvät ihmiset tälleen. Ja se tuli heti. No siinä sitten saunakaljat naamariin ja saunattiin siinä ja sen jälkeen sitten käppäiltiin takaisin paatille, että lähdetään nyt jotain juhannuskekkereitä kehittelemään tästä näin. Ja sitten tämä Ellin omistaja tuli siihen, että kun he on nyt lähdössä liikenteeseen, että jos vaikka nyt kun täytyy olla pelastusvarusteita ja tuossa nyt laivassa ei satu olemaan mitään, että saisikohan lainata pelastusliivejä ja jauhesammutinta ja toki lainattiin siitä sitten. Ja sitten se tuli vähän ajan kuluttua, että hei, tulkaa tekin mukaan. Joo, ja sitten mä sinne vähän, että kyselin, että mihinkä täällä voisi mennä täällä Reposaaressa. Ja sitten paljastukin niin, että he eivät ole ajaneet sillä aluksella vielä ollenkaan. Ja sitten että me voidaan lähteä miehistöksi mukaan, että
jos sattuu jotakin, niin parempi, että on käsiä paatissa. Ja Kyllä. ajateltiin ajaa siihen sitten, että mennään siihen Reposaaren Kaupparantaan, vai onko se nyt sitten Markunranta, kun se oikeasti on siinä se paikka. Mutta siihen kumminkin keskemmälle kylään vähän, että siinä sitten voi vähän juhannusta niin kuin juhlilla. No. Vesitä sitten lähettiin, koneet lähti käyntiin ja lähdettiin menemään siitähän on niin tommonen 1 merimailin matka siihen, ehkä siihen rantaan ja sen jälkeen siinä sitten oltiin ajettu ehkä tommonen 3 minuuttia, 4 minuuttia ja sitten tuli niinku ihan selkäytimestä, käympä kattoo konehuoneessa, kun kaikki ok. Mä hyppäsin siinä vaiheessa. Et sä vielä siinä vaiheessa hypännyt. Okei. Mutta mä käyn ja sitten Ellinkin pari ajoi itse siinä sitä alusta ja et käyn konehuoneessa ja no, et ei helvetti, täällä on vettä täällä konehuoneessa niin paljon, että koneen hihnapyörät niin heittää vettä ja ne uiskuvaa sieltä niin kun se vesi ylös. Tää vuotaa joku tosi paljon. Et kun kone rupeaa olemaan puolittain veden alla ja tuun takaisin siihen, sanoin, että nyt on konehuoneessa vettä, että sitä tulee paljon, onko mitään pumppuja, että nyt tarvii pumpata pois, että mehän upotaan tähän. Ja niin sanoi Anitralle, että me ajamaan, koska tiedät, että Anitra osaa ajaa paattia kuin paattia. Ja niin Anitra meni ajamaan ja me ruvettiin Elli omistajan kanssa etsimään pumppuja siinä. Hän tuo mulle pumpun, tässä on yksi, siinä kannella oli pieni aggregaatti, mistä tuli sähköä, koska senkin paatin sähköt oli huonossa kunnossa. Ja minä sitten sitä kelaamaan tälleen, no eihän tässä ole töpseliä, tässä oli pelkkä johon päähän silleen. Ja sitten äkkiä kuorimaan se johtaja tunkemaan sinne generaattorin töpselin puutikuilla niitä johtajia sinne. Sitten hän muisti, että tässä on toinen pumppu vielä, että se on keulassa pumppu mikä kanssa. No se lähti käyntiin sitten ja sitten rupeaa vesi tulemaan pois sieltä. Ja mä ajoin koko ajan niin lähellä rantaa kuin pystyin, kun mä tiesin, että mikä siinä on se syväys siinä kohtaa ja ajoin niin lähellä rantaa kun pystyin, että oikeasti jos me ruvetaan tähän uppoamaan, niin me voidaan uida rantaan. Joo. Minä laskin minuutteja siinä kanssa ja katsoin sitä veden tulemisen määrää, että kerkeekö tämä vesi täyttää ennen kuin me päästään tuonne laituriin tai rantaan. No siinä sitten onneksi se vedenpinta rupesi laskemaan ja siihen vuotoon oli muistaakseni kierron potkuriakseli, joka sitten se vannasputki rupesi vuotaa sieltä niin paljon, että ei siellä mikään vaseliini enää sitä pitänyt, vaan sieltä tuli sitä niin kuin ämpärikaupalla sitä vettä sinne tupaan. Joo. Ja tämä oli koomista sinällään, että me on ajettu hirveän vanha rohjake-alus tuolta pisin poikin 400 kilometriä Reposaareen kaikenlaisessa kelissä. Ja sitten me meinataan niin kuin siinä toisella aluksella niin olla niinku kusessa siinä räpsö eessä. Yön merimailin matkalla. Kyllä tähän jos tää nyt uppoo, niin kyllä tää nyt, siis hätähän ei ollut sit, jos uinutkin rantaan. Joo. Mä pidin koko ajan kurssin sillä ja ollaan lähellä. Mutta se olisi jäänyt siihen väylälle sitten uponnut siihen, niin se olisi ollut ehkä huono asia. Kyllä. Ja muutenkin ei se nyt niinku, ei se nyt, vaikka ei hengenvaaraa ollut kenelläkään, niin ei sellaista asiat nyt missään nimessä niinku kivoja ole, että pyritään luonnollisesti kyllä välttämään tällaiset tapahtumat. Kiva vanha puupaatti ja omaisuutta siinä. Kyllä. No sen jälkeen siinä sitten Kaupparantaan päästiin. Se pisti hyvin hereille siinä niin kuin silleen, että päästiin siihen rantaan ja hänellä oli siinä sitten ja menikö se sitten tuonne aamuyöhön jonnekin 3-4 Mitä lienee sitten, kun käveltiin telakalle takaisin omalle paatille. Joo, siinä oli erikoinen illanvietto. Siinä kävi muitakin veneitä. Kun tultiin siihen, niin kysyttiin asiaa, että onko teillä mitään biisitoiveita, että meillä on musiikkivehkeet, toivottavasti emme häiritse. Tulkaa sanomaan, jos häiritsee. Joo, ja tulkaa juhlimaan ja tanssimaan. Ja siitä me saatiin kyllä oikein hyvät juhannusbileet aikaiseksi. Se oli ihan älyttömän kivaa. Erittäin paljon Ellin omistajalle kiitoksia sinne kaikesta seikkailusta ja kaikesta. Muistelemme lämmöllä. Kyllä. Ehdottomasti. Joo. Näin. Mutta eikö tää nyt ollut tässä? Mä aina sanon joka ikisen videon loppuun tän. Katsotaanko, oliko meillä tässä kirjassa vielä jotain kirja on? Ei, siihen se loppuu. Joo. Selvä.
kuulkaa, tämä oli meidän 7. jakso, Joo. episode 7. Ja sitten 8. jaksossa alkaa hirvittävä remontti. Huomenta siellä alakerrassa, nukutat puolen päivän aikaa. Kyllä. Ja jos teillä on halua, että tuosta telakoimisesta tai jostain veneen sähköasioista tai laivan sähköasioista tai muusta tehdään oma jakso, niin laittakaapa kommenttia, koska ihan mielellään mä kerron näistä kokemuksista. Tieto on tehty jaettavaksi. Kyllä. Hyvä. Se on nyt sitten heipat aurinkoisesta, mutta hiukan kylmästä. Loppukevennys. Niin just. Joo. Aurinkoisesta, mutta hiukan kylmästä Lübeckistä. Joo. Ja kovasti odotellaan sinne Suomeen päästä. Loppu otetaan pätkä huviveneistä, koska niitä nyt täällä näkyy jo tuossa noin, jos tää vielä nauhoittaa. Nyt tulee huviveneilyä teille. Joo, sieltä tulee 2 vielä lisää. Huviveneilyä malliin Lübeck. Siinä nimittäin on tuossa tommonen nostosilta ja ne tulevat tiettyyn kelloaikaan vähän tähän niinkön pyörimään. Voi kyllä sen sillan aliin vai? Niin no en tiedä tosta isosta, tuon korkeampi tuo iso. Tämmöstä täällä kuulkaas on.